hauskaa lauantaita ja tervetuloa 7 Nyssin pariin. Tässä 7 viikon puhutuinta aihetta. Seiska selvitti tähtien viime vuoden tienestit. Kohublondi Johanna Tukiainen tienasi vuonna 2012 vaivaiset 231 euroa ja mätkyjä tuli lähes 400 euroa, mikä on enemmän kuin Tuksun koko vuoden palkka. Mäkikotka Matti Nykänen tienasi vajaat 92 000 euroa ja mätkyjä tuli lähes 18 000 euroa. Vain elämää -ohjelman uuden kauden tulokuningas on Jukka Poika, joka tienasi huimat yli 255 000 euroa. Mätkyjä tuli maksettavaksi reilut 28 000 euroa. Vain elämäohjelman myötä supersuosioon noussut räppäri Cheek tienasi reilut 185 000 euroa. Pääomatulot kerryttivät tiliä vielä 4896 eurolla, mutta mätkyjä kosahti maksettavaksi reilut 11 000 euroa. Sisäministeri Päivi Räsänen aiheutti närkästystä lomamatkallaan Israeliin. Seiskalle kerrotaan, että Päivi seurueineen kiilasi muut matkustajat tylysti Helsinki-Vantaan lentokentällä. Kiilailu ilmeisesti kostautui, sillä Päivin matkalaukut saapuivat Eilattiin pari päivää myöhässä. Paluumatkalla Päivi oli kuitenkin ottanut opikseen ja jonotti kiltisti muiden tavoin. Mutta ensiksi paljastetaan, ketkä kohukaunottaret nähdään tulevassa Viidakon tähtäiset -ohjelmassa. Seiskan saamien tietojen mukaan viidakkoon ryömivät muun muassa Tiina Jylhä sekä Marianne Kallio. Okei, no siis mä en voi tätä asiaa kommentoida, että... Ai jaa, ei tommosia vinkkejä. No vinkkejä tietysti aina tulee. Mut nyt mä oon kyllä Tallinnassa, enkä missään viidakossa. Maajussille Morsian -ohjelmasta tuttu Jyrki Lammerva vastasi viime viikon tiistaina ikäviin syytteisiin Espoon käräjäoikeudessa. Jyrkille luettiin syyte törkeästä lapsen seksuaalisesta hyväksikäytöstä. Pian jatkuvassa oikeudenkäynnissä miehelle luetaan vielä syytteet lapsen seksuaalisesta hyväksikäytöstä ja törkeästä lapsen seksuaalisen hyväksikäytön yrityksestä. Matkaoppaat-sarjasta tuttu Janne Anttiin paljasti Seiskalle olevansa HIV-positiivinen. Joo, sitä 7 vuotta sitten, kun sain tietää sitten, että olin HIV-positiivinen. Ja totta kai se muuttaa elämää sitten aika radikaalisestikin. Maanantai on täynnä rakkautta, nimittäin mäkikotka Matti Nykänen ja hänen piirakkaansa menivät kihloihin. Kyyhkyläiset kaiveruttivat kihlasormukset tänään. Virallinen kihlajaispäivä on kuitenkin 1. marraskuuta, mihin Matilla oli hyvä perustelu. Haluan aina olla ykkönen. Seiska uutisoi viime viikolla, että Vain elämää -ohjelmassa hurmaava laulaja Pauli Hanhiniemi ja hänen Teija-vaimonsa ovat päätyneet asumuseroon. Tänään ilmestynyt Seiska paljastaa, että Pauli on seurustellut jo jonkin aikaa tamperelaisen näyttelijän kanssa. Seiskan saamien tietojen mukaan suhde on Paulin vaimon ja heidän lastensa tiedossa. Kuka Paulin uusi näyttelijärakas on, se selviää tuoreesta Seiskasta. Lue lisää viihdeuutisia osoitteessa seiska.fi. Uusi 7 News jälleen maanantaina. Siihen asti hauskaa viikonloppujatkoa.